Falla. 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 No, niin kuin sä aina sanot mulle, että mä en saa kiroilla tai muuten mä saan kotiarestia, että jos mä vaikka teoreettisesti sanoisin hemmetti, niin sä suuttuisit. Niin. Niin mitä jos mä sensuroisin mun kirosanat? Sensuroisit? Niin, sensuroisin, että sen sijaan, että mä sanoisin hemmetti, niin mä sanoisinkin p***tti. No kunhan mä en kuule sitä itse kirosanaa, niin mulla on aivan sama. Poika, enkö mä sanonut sulle, että siivoot jälkäs ja mä en vieläkään näe pöydän pintaa. Nyt siivoot. Mä siivoon tän huoneen heti, kun mä oon pelannut tän pelin läpi. Eikä mä ole sovittu, että et syö niitä vihreässä rasiassa olevia ruokia, kun ne on mun huomisen työeväät. Sori. No, lisää nyt edes vähän suolaa siihen, se voi olla aika mautonta. Siis, totta kai mä oon laittanut tähän jo suolaa, miten mä muuten pystyisin syömään tällaista p***aa. Hei, kävisitkö siellä postissa hakemassa sen mun paketin, jos mä annan sulle valtakirjan? Lol, en mä koskaan ehdi, koska ensinnäkin posti menee parin tunnin päästä kiinni ja mä oon just menossa Lohjalle FIFA-turnaukseen jengiin. Ja muutenkin se on pakettis pysyy vielä siellä postissa 10 päivää ennen kuin se palautetaan, joten voitko chillata? Anteeksi, mitä sä sanoit? Niin, sitä vaan, et rentoudu. Mitä sä kuvittelet tänne ripustelevas tommosia dirty pictures? Nyt loppuu tää sensurointipelleily. Tähän paikkaan sä kuvittelet, että pystyt täällä minun ja äitis maksamassa huushollissa käyttäytyä ihan mitä haluat, niin se loppuu tähän. Nyt, poika. Helvetti. Tää uudet läänit. Se on vaikeet olla.